Leena, Jukka, Arto. Siinä ajassa täytyy antaa summa, jonka panostatte. Summan näette, mitä teillä tällä hetkellä on, niin näytöltä. Ja myöskin sinne se kysymys, joka on teidän vastaus. Oletteko valmiita? Joo. Aihealue on maantieto. Ja kuuluu näin. Valko-Venäjän pääkaupunki. Jukka, sulla, käyttääkseni kollegani sanoi, että sinulla oli 90 euroa. Ja paljonko laitoit? Pistin 69 euroa. Joo niin, ja mikä sinun hymiön kerran kysymyksesi on? Mikä on Minsk? Joka on ihan oikein. Leena, sulla oli 640. Joo, Paljonko oli. laitoit? Kaikki laitoin ja kaikki menikin. Joka oli sulla kysymys, että... Mikä on Kiova? Niinpä. Joo. Mites kävi siellä? Ei raplannut paljon kone? Ei, oli looseri tänään. Pistin 0. Pistit 0 ja vastasit 0. Vilkkuu tossa. Vilkkuu siinä tyhjää, mutta näin kannatti tehdä. Kun et tiennyt vastausta, niin annoit mennä passina ohi 690. Sillä summalla olet taas voittanut. Näin.